toimittaa ja meillä oli siis kohta 4 vaatimus kaivospiirien valtauksien purusta ja louhoksen peittämisestä. Ja tää on niinku, me oltiin tehty jo tää aikaisemmassa kohdassa tämä valittamispäätös. Ja sitten oli kohta kolmosessa, niin kolmos kohta oli, että allekirjoitamme toimii sitten kirkkoviisateen tämän kokouksen, niin asiamiehenä tekee tämän kaivosoikeuden siirtopäätöksestä valittamiseen ja sitten tässä kaivospiirien valtauksen purussa ja louhoksen peittämisessä me tehdään yhteistyötä Jari Natusen kanssa tässä asiassa, niin päätetään varmaan yksimielisesti tämä. Teemme tämän valituksen ja sitten vaadimme näiden kaivospiirien valtauksen purkua ja louhoksen peittämistä. Ja sitten mennään kohtaan 5, toimenpiteistä päättäminen. Ja tämä on tämä valtakirja tämmöinen, minkä on laittanut siis tuo aineellisen kohtaan ja teitä on kerätty, jotka haluaa lähteä tähän mukaan maanomistajina ja kyläläisinä ja mökkiläisinä tähän ja kuusamolaisina tähän yhteistoimenpidepyyntöön. Mulle pitää kysyä sitä, että onko mun mukaan lähtöä viidestä, kun mä kuulut päättäviin. Ei varmaan, kun Virtanen istuu tuolla lautakunnassa. Mä kyllä mun nimen, että se on mennyt pois. Mä en tullut tuota ajatta. Joo, jos mä voin lähteä. Sitä paitsi mun tilanne ei ole täällä päin, että täytyy vain kielot siitä, mitä ei ole. Kuusamolainen on jo, mutta yleensä on myös istumisessa päätöksessä. No se ei ole tässä, se ei tässä listassa, tai taas siellä toisessa listassa. Joo, poistetaan. Mennään kohtaan 5, niin toimenpiteistä päättäminen 100 Suomen helmiä kansallis- ja sitten Kitkärven kansallismaisema ja Kitkäjoen kansallismaisema ja elämän kulttuurin ja luonnonperinnön tämä Unesco. Ja sitten lukee Unesco tämän. Eli kuten tuossa alkupuheenvuorossa totesin, niin nyt itsenäispäivän mennessä niin Suomen luonnonsuojeluliitto pyytää tähän 100 Suomen helmeä niin esityksiä ympäri Suomea, että mikä olisi tämmöinen luontokokonaisuuksia, jotka kuuluisivat tälle Suomen 100 helmeä listalle, joka julkistetaan Suomen itsenäisyyden juhlavuonna 2017. Ja siitä on Pohjois-Pohjanmaan luonnonsuojelupiiri syyskokouksessa on tehnyt siellä yksimielisen päätöksen, että he esittäisivät Kitkan Koutajoen vesistöä plus siihen liittyvät ja olemassa olevat puistot. Ja me niin kuin tässä kokouksessa niin käytännössä yhdyttäisiin tähän ja kannatettaisiin sitä. Ja sitten me ollaan aikaisemmin jo Kitkaviisaiden hallituksessa niin esitetty sitä, että tämä pitäisi olla vähintään myös maakunnallisesti mieluusti kansallismaisemastatuksella Kitkajärvi ja sitten kun on Koutajoen vesistö ja sen, niiden ympäristö, niin tämmöinen myös tähän laittaisi liitteeksi, mutta myös erillisesti, niin nyt kun maakuntakaavassa ja ELY niin päivittää näitä maakuntamaisemia ja valtakunnallisesti merkittäviä maisemakokonaisuuksia, niin sinne laitettaisiin myös lausunto. Ja sitten kolmas tähän liittyvä kohta 5 on tämä Unescon elävän kulttuurin ja luonnonperinnön saamiseksi Kitkäjoen vesistöalueelle, niin Kitkäjärven ympäristö ja Kitkäjoen vesistöalueelle. Tämä Kitkan viisaiden esityshän on, että tämä Unescon maailmanperintöalue elävän kulttuurin ja luonnonperinnön osalta, että siinä olisi siis käytännössä, että siellä olevat kylät ja olemassa olevat elinkeinot on sitä elävää kulttuuria ja heidän toimeentulo tulisi turvata ja sitten myös tämä luontoarvojen ja vesistöarvojen säilyttäminen ja vaaliminen puhtaana. Ja ettei täällä tehdä sellaisia ratkaisuja, jotka niinku tuhoaa sitä luonnon perintöä ja ihmisten tasapainoista eloa luonnon kanssa. Ja tämä vähän niin kuin Reino Rinneläinen elämänsuojelukulttuuri, että eletään tasapainoissa luonnon kanssa, käytetään sitä, mutta ei myöskään peräänantamattomasti tuhota. En mene kohta kohdalle, että päätetään siis tätä, että esitään Kitkajärviä, Kitkakoutajoen vesistöä ja siihen liittyvät puistot, niin tähän Suomen 100 helmeä listalle. Kannatetaanko sitä? Ehdottomasti. Yksimielisesti kannatetaan. Ja sitten katsotaan kunnioitin.
kansallismaisemastatus, niin Kitkajärven ympärille ja Riistunturin kansallispuisto, Mortunturin suojelualue ja Noukavaarat ja sitten Ritakorkia, vanhat metsät ja muut ja sitten Sukerijärven suojelualue ja tämä Kitkajoki. Nythän tämä valtakunnallisesti merkittävä maisema-alue on vain Oulangan puiston sisässä oleva Oulankajoki ja Oulangan kansallispuiston sisässä oleva Kitkajoki. Siitä puuttuu esimerkiksi niin kuin koko Ylä-Kitkajoki, pitkä Harjakosket ja tämmöiset. Että mielestäni ne pitäisi olla vähintään maakunnallisesti mieluummin niin kuin valtakunnallisesti merkittävä kansallismaisema. Ja sitten niin kuin esimerkiksi se maisema, mikä näkyy, kun Kouvervaaralta menee ja Jäkälälahdelta ja tuolta ja Kitkajärveltä katsoo esimerkiksi Riisintunturia ja päinvastoin taas Riisintunturilta, Noukavaarata, Muorutunturilta kohti Kitkajärveä ja Valtavaaraa ja Konttaista, niin, ja sitten Valtavaarata ja Konttaista kohti Kitkajärveä, Riisintunturia, Muorutunturia ja Noukavaaraa, niin se on tämmöistä niin kuin kansallismaisemaa. Me ollaan kuitenkin Suomen toiseksi korkeammalla ylänkoalueella, tämä on eteläisin tunturi laaksossa oleva Tunturijärvi käytännössä, Ylänköjärvi, joka on säännöstelemätön, joka on myöskin vielä karu ja puhdas pääosin, niin sitä pitäisi vaalia. Että se on niin kuin harvinaislaatuinen kokonaisuus, minkä keskellä me eletään. Kuka siellä SLS hoitaa? No sinne tulee ympäri Suomea niitä esityksiä. Mutta kuka siellä SLS? Se on niin siinä sähköpostissa henkilön nimi, minne se pitää lähettää, mutta en muista nyt sitä. Mutta ei, sitä en muista sitä, mutta en muista, täytyy myöntää, että en muista sähköpostissa, mutta siinä on tosiaan mennyt jo Pohjois-Pohjanmaan luonnonsuojelupiirin syyskokouksen päätös, että he esittää tätä Kitkan Koutajoen vesistöä. Ja Koutajoen vesistöllä siis tarkoitetaan Oulankajoki, Kitkajoki, Kuusikijoki, joka laskee Vaanajärven nämä kaikki yhteensä. Ja sitten tosiaan vielä tämäkin kokous tukee sitä jo aikaisempaa meidän esitystä, sitä, että tämä Unescon elävän kulttuurin ja luonnonperinnön saaminen tänne Kitkajärven ja Kitka-Koutajoen vesistön, tähänkin pitää mainita Kitka- ja Koutajoen vesistöalueelle ja siihen liittyvät puistot. Elikkä siitä on tehty silloin kun ympäristöministeri Niinistö kävi täällä, hänelle esiteltiin sitä asiaa, dosentti Anneli Jäkäläinen piti hänelle pienen luennon tulla myöhään lauantai-iltana tuolla Basecampillä päiväohjelman päätteeksi. Ja ministeri Niinistö innostui asiasta ja sitten viimeisinä töinään laittoi sen prosessin päälle ja niin kuin teki päätöksen siitä, että ympäristöministeriö pyysi selvityksen Kuusamon metsähallitukselta tai metsähallitukselta Suomen metsähallitukselta siitä, että tästä alueesta. Ja sen jälkeen myös Kuusamon ja Louhen piirin rajat ylittävässä yhteistyösopimuksessa mainitaan, että molemmat Suomen puolta Kuusamo ja sitten Venäjän puolta Venäjän Karjalan Louhen piiri ajaa yhteisesti tätä Oulanka-Paanajärvi puistoparia niin tuohon Unescon maailmanperintölistalle. Ja sitten on myös Pohjois-Pohjanmaan maakuntahallitus on tehnyt päätöksen, että Pohjois-Pohjanmaan maakuntahallitus esittää tätä Kuusamon Unescon maailmanperintöhanketta ja sitten Liminganlahteen Liminganlassa niin tänne Unescon maailmanperintölistalle. Tämä on tosi tärkeä asia, jos tämän saa nyt siellä SLS läpi, nämä ehdotukset ja meidän ääni siellä kuuluvi, niin tämä tulee sitoon ainakin epäsuorasti tätä päätöksentekoa täällä Kuusamossa. Joo, no mä en jää varmaan tästä sitoon, kun se epäsuorasta suoraan Kuusamon päätöksentekoon täällä näitä poliittisia suhteita, mutta mä uskon, että kun SL-Suomen luonnonsuojelun liitto kuitenkin on merkittävä toimija, joka näitä luontoarvoja kartoittaa myös osa omaa tasoltaan Suomessa, niin kun se esittää tämmöistä, niin se ehkä myös valtakunnan tasolla huomioi. Ja sitten Kuusamohan pitää sen yhteistyösopimuksen mukaisesti jo edistää tätä aluetta. Ja sitten Posion kunnanhallituksen puheenjohtaja oli kyllä myös sitä mieltä, että ja myös sitten meidän Tolvasta oleva hallituksen jäsen, Kitkan hallituksen jäsen, että
Se pitäisi olla Riisitunturilta, Riisitunturin kanspuisto Kitkajärvi. Se pitäisi olla sieltä lähtien tämä Unescon maailmanperintöalue. Ja Posio, pitää muistaa, että Posio on 60-70% Kitkajärvi on Posion puolella. Että Posio, mä tiedän, siellä Posion matkailuyhdistyksen edustaja myös tätä kannatti ja aikoi tehdä myös niin kuin Posion kunnan puolelta, että niin en ole tiedä, onko tehty jo päätöstä siitä. Pitäisi. Mutta päätämmekö nämä asiat yksimielisesti kaikki nämä kolme kohtaa ja edistämme niitä. Tämä toimenpide on niin kuin tässä ensimmäisenä. Kiitoksia, tämä asia päätetään. Sitten lyhyesti, vielä nopeasti, varmaan tämän oli aika pitkällä, niin kerran tästä yleiskaavasta. Niin tämä on ensi viikolla Kuusamon kaupungin valtuustossa. Tosiaan kun meillä piettiin tästä niitä yleiskaavatilaisuuksia täällä, niin ja kaikki ihmiset teki muistutuksia, niin se prosessi on valitettavasti mennyt sillä tavalla, että kaupungin korkea yhdyskuntatekniikan virkamies ja kaavakonsultit on yhdessä tehnyt päälinjan vastineen. Ja niistä muistutuksista, eikä koko yleiskaavalla perustettu ohjausryhmä käsitellyt niitä. Ja nyt sinne päälin ja vastineet on se pohjapaperi on tehty niin, periaatteessa kaavakonsultin ja virkamiehen toimesta. Ja se yhä on pelkästään vaikka suuri osa, kun me sitten kaupungin hallituksessa vaadittiin, että saadaan niitä muistutuksia nähtäväksi ennen kuin se eka. Se meni siis lautakunnassa läpi, Pekka oli siellä tekemässä muutosesityksiä ja eriäviä mielipiteitä. Vasemmiston Anne Murro ja sitten perussuomalaisten Heikkala, kun se oli Heikkala kanssa, mutta muuten keskusta ja nämä kokoukseen ja demareet edustajat ymmärtääkseni hyväksi sen pohjapaperiesityksen, minkä kaavakonsultti oli tehnyt. Niin pelkästään tämä vihreä alue, joka on Kitkajärven ja Rukakeskuksen väli ja Rukakeskuksen ja Kitkajoen väli käytännössä, niin on ei-kaivostoimintaa alue, jossa kylläkin sallitaan metsätalous, mutta kielletään kaivostoiminta, mutta siellä on myös tämmöinen puute, että sielläkin alueella yhä sallitaan malmin etsintä ja kairaukset. Ainakin kairaukset pitäisi kieltää. Mutta sitten että kaikki tämän niin sanotun kaivosankan ympärillä niin on kyllä louhinta-aluetta Kitkajärvestä kilometri, Kalunkierrestä kilometri, Kitkajoesta kilometri kohti. Esimerkiksi Kitkajoen ja Oulangan kanspuiston väli on kyllä louhinta-aluetta. Ja Liikasen vaara kanspuiston välissä on louhinta-aluetta. Kuusinkijoki, Suvininki, Vaimosuo, Nissijärven alueet, tämä pöyskvanttuminen ja sen varaus. Ja täälläkin Vaimosuo on tunnettu uraanimalmi on niin kuin louhinta-aluetta ja kaivostoiminta-aluetta. Ja erityisesti tämä Riisitunturin, Mourutunturin suojelualue, Noukavaara, Maanikavaara-alue. Tänne on siis kyllä louhinta, kaivostoiminta ja sitten käytännössä myös kyllä rikastustoiminta niin Maanikavaaraan sallittu ja Sarvivaaraan. Eli tämä Sarvivaara, Maanikavaara, tämä väli on niin kuin semmoinen erityisen uhanalainen. Ja siinä Drakonin hyvä vaihtoehto 2 niin on sinne, että tänne tulisi rikastamo, kaivostoiminta ja louhinta. Ja täällä pitää muistaa, että täällä on siis niitä Drakonin karensseja, mutta sitten olemassa olevia voimassa olevia Peldeveeren valtauksia. Ja Peldeveerillä on myös valtauksia täällä Kovervaara, Säynävaara alueella. Eli tässä niin kuin Drakonilla ja Peldeveerillä on hyvin lähekkäin intressejä. Ja kaupunginhallituksen yritin tehdä tähän esitykseen ja jätin sitten myös sitä pohjapopeista eriävän mielipiteen, mutta tämä on niin kuin ensi viikolla kaupungin valtuustossa ja ainakin mitä pitäisi tehdä, niin ainakin tänne malmietsintäkielto tänne Ankan sisään ja kyllä tätä Ankkaa, eli RM1 kaavamerkintää pitäisi saman tien tehdä laajemmaksi, vaikka tämä VR1 ja olla kokonaisuudessaan, kun tämä VR1 sisällä saa louhia. Minun mielestä ihan strategia on, että he haluaa tänne kaivostoimintaa tai tänne ja sitten täältä alueelta louhitaan. Tämä on pitkän linjan kuvio. Ja lyhyessä tähtäimessä niin tämä on se haavoittuvin alue, minne he pyrkii. Ja sitten sieltä louhittaisi. Eli niin kuin alkuperäisessäkin hyvässä oli siis satelliittilouhosten ja kaivoksen ja rikastumon aluetta. Mutta tähän kannalta pitäisi tehdä meille, että emme ole tyytyväisiä tähän yleiskaavan prosessiin ja se on yhä puutteellinen ja koko Pohjois-Kuusamo pitäisi olla ei-kaivostoiminta-aluetta.
just varsinkin kun täällä on näitä luontoja ja maisemia ja matkailuarvoja ja eläviä kyliä ja mökkiläisiä niin ja perinteisiä elinkeinoja kuten porohoitoa ja metsäsaamelaista porohoitoa. Elikkä luonnostelemmeko tästä kannanoton niin ja se laitamme sitten mediaan. Tämä asia käsitelty ja sitten oli muita mahdollisia asioita, tuleeko mitään mieleen kohta 7. Kitkan viisaat tulee lähettämään tuossa joulukirjeen, missä kerromme kaikista näistä, mitä me ollaan tehty ja sitten laitetaan siitä jäsenmaksukaavakkeita, että pystymme näitä kaikkia kuluja vähän kattamaan. Ja sitten meillä on myös nettisivut, kun päivitetään ja uudistetaan. Ja tämä Jouhon ikkunen hienosti on tämä video, tämän tilaisuuden, varsinkin kun tohtori ja biokemisti Jari Natunen oli täällä, niin se tulee meidän nettisivulle ja sitten jaetaan myös Facebookissa, Kitkaviisat ja Facebook-ryhmässä muun muassa. Kiitoksia osallistumisestanne ja kokous päätetään kello 20. Kiitoksia kaikille, jotka pääsivät paikalle. Kiitoksia.